150. Tarkka sido, lyhyt vasen loive yli. 9 yli. Jarru vasen eri pidä 2. Nypyltä oikee K. Kääntää. 6. Oikee K. Pidä. Ja lyhyt vasen eri aukee likaa. Vasen helppo kirraa kapea sumppu. Ja stop nyppy oikealta 3 kapea vasen tiukka. Kirraa. 3. Kierrä oikein hidas. 2. Vasen plus älä. Likaa 4. Oikein eri. 41 oikealle. Jarru likaa pikkunyppy puoli pitkä vasen plus. Kääntää. 2. Lyhyt oikein eri. 2. Stop. Snadi vasen eri yli sumppuun oikein K. Kirraa yli. 3. Vähän likaa vasen tiukka. Pidä sumppuun. Lyhyt oikee K. Vesi aukee 2. Oikein helppo yli. 9 yli. Jarru puoli pitkä oikee M. Kirraa ahdas silta. Heti snadi vasen M. Aukee. Pitkän eri. Sido yli. Kirraa. Jarru 2 likaa. Oikee K. Pidä heti nypyltä vasen K. Huomio. 5. Stop. Tosi liukas. Piilosta kapea oikein nopee. Silta. Heti. Liukas vasen miinus. Likaa 2. Oikein eri pidä jatkaa. Vasen M yli. Ja lyhyt oikein plus pidä. Sumppuun. Lyhyt vasen eri yli. 6. Nyppy oikea laita 8. Nyppy keskeltä. Huomio 9. Usko stop. Nyppy rytkyt 15. Liukas vesilyhyt oikein K. Hämää 3. Sido paha rytki oikein helppo kirraa 10 aukko. Kiiltää snadi oikein eri. 6. Vesi oikein loiva. Huomio pinta 5. Nuole likaa lyhyt vähän helppo yli. Pidä rytkyt. Ja oikein täys 100. Pitkä nyppy 4. Lyhyt oikein 3. Vasen täys yli. Huomio liukas top 8. Häilyvä nyppy 3. Piilosta. Lyhyt vasen M. Jarru 2. Oikein nopee. Jarru 2 oikein nopee. 3. Vähän liukas lyhyt vasen loiva kirraa 3. Vasen eri kirraa. Häilyvä jarru 4. Piilosta kiiltää puoli pitkä oikein K. Kirraa. Stop 3. Aukko piilosta kiiltää. Vasen hidas. Ja oikein loiva. 3. Rohkee ehkä likaa. Lyhyt vasen eri nuole. 120 pinta. Puoli pitkä oikein täys miinus. 6. Oikein helppo älä. Aukee. Oikein täys miinus. Stop 6. Vasen M älä. Pidä kirraa sumppuun pätsi. Oikein plus. Älä. Jatkaa. Ehkä liikaa. Vasen oikein helppo. Aukee. 41. Vasen täys miinus kääntää. 7 vasemmalle. Hämää aukko jarru vasen lova pidä ja piilota nypyltä oikein plus älä. Kirraa vesi lyhyt K. Yli paha sumppu. 31. Snadi vasen eri sumppuun. Jatkaa lyhyt oikein M sumppuun. Vasen plus. Kääntää. Jatkaa. Lopussa oikein plus ja lyhyt vasen plus yli. 51. Ehkä likaa. Lyhyt oikein M. 8. Snadi oikein. 120. Lyhyt vasen täys jarru 6. Lopussa vasen eri sisällä mutta kirraa usko. 7. Pikkurytky vasen täys. 7. Jarru puoli pitkä oikein K. Jarru puoli pitkä oikein K. 3. Vasen helppo kirraa 15. Puoli pitkä vasen K. Kirraa. 15. Ehkä liukas vasen plus. 2. Oikein plus. Aukee 3. Mene. Oikein M vesi. 8. Likaa lyhyt vasen helppo. Jarru 4. Lyhyt oikee K. Pidä. 2. Vesi oikee täys miinus. Huomio 9 oikea laita. Paha vesirytky. Vasen täys miinus. Aukee. 81. Vasen täys kirraa. 3 lyhyt vasen loiva. Jarru 5. Pikkuisen eri kirraa M. Kirraa. Pikkuisen eri kirraa M. Kirraa. 72.
Kapea lyhyt oikea M aukee. 5. Vesi sisällä lyhyt vasenloiva pidä ja puro lopussa oikein helppo. 100. Jarru liukas vasen plus. 6. Vähän liukas jarru. Puolipitkäinen M aukee. 250. Rytkystop, aukko, kapea vasen plus, älä kääntää. 2. Lopussa lyhyt vasen plus, pidä ja lopussa oikee K yli. 41 oikealle. Snadi oikee helppo 3. Vasen täys miinus 3. Pitkä oikee täys. Lopussa kääntää notko. 100. Jarru liukas snadi vasen ja oikee eri. Huomio 4. Usko stop, snadi vasen yli 3. Kapea, lyhyt oikee tiukka. Sumpuun. Usko stop. 6. Lyhyt vasen yli. 150. Jarru lopussa vasen loiva silta 2. Oikee M. 2. Snadi vasen täys 4. Jarru snadi oikee loiva pidä 2,5 pitkä vasen K. Reuna kääntää. 6. Häilivä lopussa oikein tiukka risteys. Tärkee. 400. Ja muista tämä. Oikealta siinä on rytkyt uskon maaliin. Keltailla lipuilla veke. Hyvä. Se meni ihan hyvin. Joo. Olihan se aika paskana toi perä. Kelly, end of the second loop, how was that? You're smiling. Yeah, I'm smiling a lot. This was nice. Now the car and everything is pretty good. So, yeah, my only plan was to be fast on Moll's Cap. We got the fastest time there, I think so. So yeah, I'm happy with that. But I have to also say the local guys are super fast. It's nice to see what the pace the guys do. Like the middle stage is narrow, and with a car what I don't know well, I leave a margin a lot. But the guys are flying. So this one is again nice. The last one, I really enjoyed this one. You're sweating a bit. You're clearly trying quite hard. Yeah, for sure. It's hot in the car. We have to have all the blowers on the rain not to get foggy. So it's pretty hot. But yeah, really nice. I enjoy and yeah, the locals are amazing drivers also. So I have to say they are really nice guys and good drivers. Good man.